Kiitos. Ei nyt oteta hartioille liikoja paineita tai painoja, vaan mennään ihan rauhassa eteenpäin. Tämä Pian esitys kertoo siitä, millä tavalla yhtä välinettä käyttäen voidaan tunnistaa tärkeitä toisistaan eroavia asiakasryhmiä. Ja Pia muistutti huolella, että tämä ei ole, siis tämä yhden mittari, yhden luokituksen MAPLE 15 käyttäminen ei ole se kokonaisarvaltainen arviointi, vaan se kokonaisvaltainen arviointi on se kaikki vuorovaikutus, joka tapahtuu sen asiakkaan kanssa ja sen yhtenä työkaluna se koko RAI-arviointi, joka on tehty jollakin RAI-välineellä. Ja Oulu Screener on valikoima RAI-välineisiin kuuluvia mittareita, ja se tuottaa muun muassa tämän yhden luokituksen MAPLE 15, mutta kaikki se tieto on osa sitä kokonaisarviointia, ja sen perusteella sitten sen yhden ihmisen ongelmia lähdetään yhdessä hänen kanssaan ratkaisemaan, ja siitä syntyy hänelle oikea ratkaisu, tai toivottavasti oikea. Tämä viimeinen kysyjä muistutti, että meillä on vaara, että ne ei ehkä aina ole oikeita, vaan on stressaavia. Se keskustelu usein kiertyy keskusteluksi kriteereistä, milloin voi saada ja milloin ei voi saada jotakin palvelua, onko riittävät numerot, sellaiset rätinkit, että on oikeutettu tai voi päästä jonkun palvelun saajaksi. Ja tänäänkin on monta esimerkkiä ollut tilanteista, jossa kriteeriajattelu ei oikein toimi. On monta mittaria, joita käytetään ja ihminen koitetaan hahmottaa mittareilla, ja kuitenkin yhdelle oikea ratkaisu on, että omaishoitaja kykenee selviytymään nyt ja lähitulevaisuudessa. Toiselle henkilölle oikea ratkaisu on, että omaisten tueksi tuhtia, kotihoitoa ja harjoitusohjelma, ja kolmannelle mittareiden valossa aivan samanlaiselle henkilölle se oikea ratkaisu on, että täytyy muuttaa ympärivuorokautiseen palveluasumiseen. Ja kaikki on oikeita ratkaisuja, jolloin kriteeriajattelu ei oikeastaan ollut se. Ja siksi mun otsikkoni onkin tavoiteltavat palvelujakaumat, että MAPLE 15 4/3-ryhmälle sitten nämä kaiken kaikkiaan nämä 4/3 jakautuvat. Jaha. Ja tästä mä olen aikaisemmin käyttänyt tällaista termiä kuin ratkaisuhakuinen palveluräätälöinti, että haetaan se tarveprofiili siitä kokonaisvaltaisesta arvioinnista, siitä koko RAI-arvioinnista. Ymmärretään, mitkä on asiakkaan keskeiset ongelmat ja hänen omat tavoitteensa. Käytetään koko sitä palveluvalikkoa, niin kuin Vuokkolehti mekin kuvasi tämän palveluohjaajan Hämeenlinnassa käyttävän. Otetaan resursseja kaikkialta sieltä. Ja tälle tarveprofiilille, mitkä on keskeiset avainratkaisut, ja niitä sitten organisaatiossa yritetään ohjata ja huolehtia, että se ympärivuorokautisen hoidon ratkaisu järjestetään ripeästi niille, joille oikeasti täytyy ripeästi järjestää, ja hitaasti ja viivästetysti niille, joille se on järkevää ja turvallista viivästyttää. Asiakaslähtöisistä tavoitteista sitä juuri puhuin. Eli kun koko palvelupaletti käytössä, etsitään kevyintä mahdollista ratkaisua,
joka tämän henkilön avaintavoitteisiin saadaan kohdentumaan. Ja strategisella ohjauksella sitten pyritään segmenttikohtaisesti toisenlaiseen tai toisenlaiseen palveluprofiiliin. Sen sijaan palvelukohtaista kynnyskriteeristöä ei tässä tarvitsisi käyttää. Ja mä näytän vähän, miten tämä toteutuu. Nämä asiakassegmentit, joita siis yrittäisi ohjata niin, että haetaan segmentille tavoiteltavaa palvelujakaumaa, niiden pitää olla riittävän suuria ryhmiä niin, että sillä palveluohjaajalla tai palveluohjaustiimillä niitä tulee vastaan vuoden aikana, kuukauden aikana enemmän kuin muutama. Koska jos siellä on vain muutama, sitten ne on kaikki yksilöratkaisuja ja sitten sen ohjaaminen on kovin vaikeaa. Ja ne eroavat toisistaan sillä, että ne on olennaisesti erilaisia ongelmia ja erilaisia edellytyksiä ratkaisuihin. Ja sitten niiden ryhmien pitäisi olla tunnistettavia niin, että se palveluohjaaja ja se asiakas ja hänen lähipiirinsä ja valtuuston henkilöt, lautakunnan henkilöt, kaikki ymmärtää, mitä se oikein on, mitä tässä ohjataan. Ja tässä on esimerkkejä sellaisista tunnistettavista ryhmistä, joilla olisi jotakin tarvetta ja minkälaisia ne tarpeet ja ratkaisut voisi olla. Jos henkilöllä on äkillinen ennakoimaton avun tarve, se on suuri porukka meidän palvelun saajia, joita löytyy sitten erityisesti sieltä päivystyksestä, mutta myöskin näistä palveluohjausyksiköistä. Heille on oltava jotakin kriisivalmiutta tarjolla. He eivät välttämättä tarvitse pitkäaikaista apua, mutta he tarvitsevat apua heti juuri siihen äkilliseen ongelmaan. Jos on lyhytaikainen palvelutarve, jos on kohtalaisen helppo asettaa tavoitteita, esimerkiksi kuntoutustavoitteita, sekin on tunnistettava ryhmä, joka ei välttämättä tarvitse pitkäaikaista apua. Erilaisia tavallisia vakaan avun tarpeita. Tämä MAPLE 15 on yksi keino sitten vielä ryhmittää näitä erilaisiksi, mutta karkea jako on henkilö, kognitiivinen kyky on hyvä tai ei ole hyvä. Sitten oma ongelmansa meidän iäkkäiden avuntarvitsijoiden joukossa on ne, jotka on tavallaan pysyvästi epävakaita, joiden tilanne vaihtelee joko sairauden luonteen tai heidän persoonallisuutensa ja lähihoitajatilanteensa, läheisaputilanteensa tai muun syyn vuoksi jatkuvasti. Tai ovat hyvin kompleksisia ja väliinputoajaryhmiä. Kaikille tällaisille meille pitäisi olla keinoja tarjota siinä palveluohjausyksikössä jokin järkevä palvelukokonaisuus. Ryhmittelyn perusteena tietenkin on suurelta osin asiakkaan toimintakyky, mutta ei yksinomaan toimintakyky, vaan myös muita tarpeita. Ja Pian kuvasi, miten MAPLE 15 toimii tällä tavalla. Se ryhmittelee toimintakyvyn lisäksi tietyillä muilla perusteilla. Se, että minkälaisia resursseja asiakkaalla on muun muassa, että minkälaista läheisapua hänellä on tarjolla, se ei itse asiassa ole osa hänen ongelmaansa, vaan se on osa ratkaisua. Ja myöskin hänen omat kotiympäristöedellytyksensä siinä. No joo, tuosta minkälainen tämä MAPLE-ryhmittelijä 15 on. Siinä on sisällä se avuntarpeen suuruuden mittari, se MAPLE 5. Mutta nyt tässä tarkastelussa emme varsinaisesti tarkastele sitä, että kuinka paljon apua tarvii, vaan minkälaista se on. Ja tämä 15 luokka on aika paljon ja osa niistä on aika harvinaisia, niin että se ei oikein palvele sitä vaatimusta, että pitää olla riittävän isoja ohjailtavia ryhmiä. Ja tässä mä olen sitten ryhmittänyt sen käytännön kannalta ja tämän esityksen kannalta 8 pienempään ryhmään. Tämä 1 ja 2 on juuri ne samat MAPLE 15, 1 ja 2. Sitten kun avun tarve on olemassa, mutta rajattu, kohdennettu,
Näitä ovat MAPLEn 3132, 4142 ja 4146 ryhmät. Siellä on erilaisia, mutta niissä on kaikissa yhteistä se, että niitä avuntarvekohteita ei ole kovin paljon. MAPLE 33 oli yksi niistä Pian kuvaamista ongelmaryhmistä, jossa alkaa olla jo melkoista kognitio-ongelmaa, päätöksentekokykyongelmaa ja myöskin on ADL-ongelmaa. MAPLE 43 on jo huomattava kognitiovaikeus, mutta toimintakykyinen, ja se on oma ongelmaryhmänsä. 4.4, 4.5.1 ja 5.2 sisältää merkittäviä romahdusvaaroja, kaatumisriskiä, ravitsemusriskiä, lääkitysvaaroja, ja sitten 5.3 ja 5.4, niin näistä tulee huomattavia suuria avuntarpeita. Ja nyt kun katsotaan kahdella aineistolla niitä todellisia raja-arviointeja henkilöistä, jotka jo sitten joille järjestettiin pitkäaikaista apua. Ensimmäinen on HC ja LTC RAI ensiarvioinnit viime talvikaudelta. Siis henkilöt, joilla on tehty ykkösarviointi. Ja tämä niillä alueilla, joissa on kohtalaisen kattava arviointikäytäntö sekä kotihoidossa että ympärivuorokautisessa hoidossa. Näihin kahdeksaan ryhmään nämä reilut 3000 jakautuu tuolla tavalla, että kaikkia ryhmiä löytyy ja alin ryhmä on nyt sitten se lieväasteinen, omatoiminen MAPLE 1 ja seuraava on se MAPLE 2, lievä avuntarve tuolta alhaalta käsin katsottuna. Ja nämä jakautuvat. Näistä osa on pitkäaikaisessa ympärivuorokautisessa hoidossa, tuo punainen osa sitä palkkia. Ja niin kuin näkyy tässä jatkuvan valvonnan ryhmässä ja siinä huomattavan suuren avuntarpeen ryhmässä siinä MAPLE 33, valtavan suuri osa tästä joukosta löytyykin sieltä ympärivuorokautiselta puolelta. Ja tämä täytyy uskoa, että tässä on tehty järkeviä palveluohjauspäätöksiä ja näille ihmisille, ainakin monille niistä se ympärivuorokautinen hoito on se oikea ratkaisu. Ja sen sijaan taas noissa lievän avun tarpeen MAPLE 1 ja MAPLE 2 ryhmissä, ne on tietysti jokseenkin kaikki kotihoidossa osittain sen takia, että LTC-RAI ei itse asiassa pysty luokittamaan näihin, koska siinä ei kysytä IADL-kykyä, mutta toisaalta nämä ihmiset on jo siirtyneet ympärivuorokautiseen niin, että eipä siinä oikeastaan kauheasti olekaan sitä puolta. Sen sijaan huomatkaa, jos on kognitiovaje, vaikka se on rajattu kognitiovaje ja ryhmä 43, joka tarkoittaa, että on jo suuri palveluntarve, siis MAPLE 4, näistä valtaosa on kotihoidossa. Entäs ne, jotka on kotihoidossa, minkälaista palvelua näille on järjestetty? Siis nyt ei olekaan niitä tässä tarkastelussa mukana, joille onnistuttiin tilapäisen hoidon kautta tai kuntouttavan hoidon kautta tai palveluneuvonnan kautta järjestämään jotakin ihan muuta tai jotka on pelkän omaishoidon varassa, vaan nämä arvioidut saavat jo säännöllistä palvelua. Niin nyt sitten katsotaan, miten RAI-arviointiin on kirjattu, kuinka paljon sitä ammattiapua, ammattihenkilön antamia aputunteja viikossa on. Ja kyllähän se niin on, että näissä yläpäässä olevissa jatkuvan valvonnan ja suuren avun tarpeen ryhmissä suurempi osa näistä asiakkaista saa enemmän kuin 7 tuntia apua viikossa. Ja sitten pienempi osa saa vain 2 tuntia tai vähemmän. Mutta kaikkia apuratkaisuja löytyy kaikista MAPLE-ryhmistä. Tuo alin rivi on nyt sitten, miltä sen asiakasryhmä näyttää yhteensä, ja se on vähän riippuvainen siitä, että minkälaisia nämä asiakasvalinnat oikein on ollut sinne kotihoitoon.
Mutta asiakassegmenteittäin tuolta sen palveluvalikoima näyttää, siis se kotihoidon sisällä oleva palvelujakauma, kuinka moni saa paljon ja kuinka moni saa vähän. Ja jos tämän sitten yhdistää siihen ympärivuorokautiseen, niin se jakauma näyttääkin tuollaiselta, että osa tuosta siitä suuren avun tarpeen ryhmästä onkin siellä ympärivuorokautisella puolella ja kotihoitoon päätyvät sitten jakautuu tuossa eri tavoin. Ja nyt jos näitä käytetään Kaapon työntekijälle ohjeistuksen tukena, minkälaista jakaumaa olisi teidän ryhmässä nyt tavoiteltava tuollaisille asiakkaille? Tällainen ohjaus ei ole yksilöllisesti sitova. Palveluohjaaja voi tehdä yksilöllisesti aina oikean ratkaisun ja perustella sen avun tarpeilla ja yksilöllisillä tavoitteilla, mutta ohjauksellisesti pyrimme siihen esimerkiksi, että MAPLE 43-osille ei ehkä ihan niin paljon ympärivuorokautista hoitoa, vaan yritettäisiin etsiä muita ratkaisuja. Ja tässä on muutama skenaario, miten voisi tässä omatoimisten ryhmässä, joka siis tuossa alaosassa on, miten se nyt näyttää jakautuvan tuossa tämänhetkisten RAI-arviointien joukossa. Siellä tuo noin 10% saa, siis tästä omatoimisten joukosta, noin 10% saa yli 7 tuntia ammattiapua viikossa. Ja jokseenkin puolet saa 2 tuntia viikossa tai enemmän ammattihenkilön apua. Voisiko ajatella, että lisääntyvä osa, merkittävä osa tästä joukosta olisikin ihan tilapäisen avun puolella? Ja suurempi osa olisi alle 2 tuntia viikossa ja pienempi osa sitten niitä, jotka tarjoaa. Tällainen ohjauksellinen vaikutus voisi olla, että pyrimme tuollaisiin muutoksiin jakaumassa. Tai sitten, jos on rajattu avun tarve, joka nyt sitten oli se MAPLE-ryhmät 31, 32 ja 41 yhdessä. Siellä on jo kohtalainen määrä näitä, jotka löytyvät ympärivuorokautiselta puolelta. Siinä voisi olla pyrkimys, että ehkä tälle joukolle niihin asioihin huomiota kiinnittäen, joihin Pia viittasi, että onko tässä apua läheisauttajille, vertaistukea, onko harjoitusohjelmista apua, onko vielä muita keinoja käytettävissä, että vähennettäisiin näitä raskaan avun saajia. Ja kolmas esimerkkiryhmä sitten nämä romahdusvaarassa olevat. Siinä voisi olla aika vahvoja perusteita sanoa, että ei ole ihan viisasta koittaa näitä hoitaa liian kevyesti. Toki siellä on ne omaishoitajat, jotka oikeasti auttaa näitä ihmisiä, mutta silti voisi olla viisasta politiikkaa tähän ryhmään kohdentaa enemmän apua ja pikemminkin pyrkiä raskaampaan palveluvalikoimaan tämän segmentin osalta. En sano, että näin on, mutta näin voitaisiin tehdä, jos haluttaisiin. Ja kaikissa tilanteissa pitäisi olla esillä asiakkaan omat huolet ja omat tavoitteet ja miten niihin vastataan, asiakkaan omat resurssit ja hänen läheisapunsa resurssit, arviointi siitä, että onko tässä epävakaustekijöitä, joko asiakkaaseen itseensä tai läheisapuun liittyviä, ja sitten mahdollisuuksia hoitaa tilanne tilapäisen tai kuntouttavan ratkaisun avulla. Tämä on esimerkki siitä, miten tällaista segmentointia ja nyt tässä tapauksessa MAPLE 15 perustuvaa ja siitä rakennettua segmentointia voitaisiin viedä käyttöön. Muitakin ratkaisuja voi olla, ja tässä ei ole kauheasti tarkasteltu nyt sitä, miten se läheisavun saatavuus tähän vaikuttaa.
se niiden raja-arviointien valossa on vähän vaikea tulkintainen, ja sen takia mä en tuonut sitä tähän. Se vaatii lisää selvittelyitä. Ihan varmaan se vaikuttaa jotenkin, mutta se numerot oli ehkä se hieman hämmentäviä. Kiitos, Matti. Tällaista hahmottelua, skenaarioita. Tulisiko jotain kysymyksiä Matille tästä? Ihmettelyä asiasta, ehdotuksia? Okei, tämä nyt jäi sille takaraivoihin toivottavasti sinne mietityttämään ja mieleen, että miten tällaisin apuvälineen voitaisiin suunnitella Teijalta. Joo, Teija Hammar, THL edelleen. Ja oikeastaan olen ilahtunut tähän, kun tämä on otettu niinku erikseen, tämä romahdusvaara, joka mun mielestä on kyllä sellainen asia, jota varmaan kannattaa siellä nimenomaan kotihoidossa miettiä, että voidaan ennakoida tätä ja antaa sitä tukea. Ja niin kuin tässä kuviossakin näkyy, että silloin voidaan jopa lisätä, eikä aina se tunne, että me täällä niin kuin vähennetään, vaan nimenomaan tämä ennakointi ja myös se omaisten kuormittavuus ja uupuminen siihen niin kuin tähän romahdusvaaraan sisältäen, että jos näyttää siltä, niin voidaanko täällä antaa. Ja sekään ei tarkoita tietysti sitä, että vaikka täällä on sitä avuntarvetta lisätty, että se olisi sitten jatkuvaa ja se sitten jäisi pysyvästi päälle, vaan taas sitten arvioidaan, että voidaanko tässä sitten keventää, kun on päästy tämä joku tietty tilanne ohi. Kiitos teille. Tämä tosiaan romahdusvaara MAPLE 15 valossa, siihen joutuu, jos on ollut kaatumisia tai jos on ravitsemuksellisia ongelmia tai merkittäviä lääkehoitoon liittyviä riskejä. Ja se on asia, joka saattaa olla korjattavissa. Ja se pitää muistaa. Kaikissa näissä segmenttitilanteissa voi olla keinoja muuttaa sitä ihmisen palvelutarvetta. Ei aina ole vaan sitä, että no mitä apua hänelle annetaan. Kyllä lääketieteellisellä diagnostiikalla voi olla keinoja. Kodin muutoksilla voi olla olennaisia vaikutuksia siihen, miten ihminen selviytyy. Ensimmäiseksi pitää miettiä, että onko jotain korjaavaa, kuntouttavaa. Ja vaikka itse, ei siis palveluohjaajan tarvitse aina kaikkea tietää. Voi nähdä, että pitäisiköhän tässä konsultoida jotakuta viisasta. On se sitten kuntoutushenkilö viisasta, lääketieteellistä viisasta, sosiaalityöviisasta, jotakuta, joka tällaisiin erityisiin ongelmiin oikeasti voisi löytää ratkaisuja. Tähän ehkä lienee hyvä päättää. Yhteistyötä tarvitaan monella ulottuvuudella. Ennen kuin lähdette, ihan pieni hetki. Kurkataan tuonne taululle, siellä oli meidän äänestyksen tulos ja siellä hieman ehkä minua huolestutti se, että monikaan ei seuraa noista tuolta verkkosivusta meidän ajankohtaisia ja asioita ja näin, niin meillä varmasti on siinä sitten tiedottamisen paikka itseemme meneminen, että miten asiaa kehitetään. Iltapäivällä jakaannutaan siis johtamisen seminaarisessioihin tuonne alakerran Siltasarisaariin ja täällä tässä tilassa jatkuu sitten hoitamisen iltapäivä ja hoitamisen haasteet. Oikein hyvää lounasta ja kello 13 tasan täällä takaisin.